Joo, nyt tehdään murut. Pitkästä aikaa suokavin pinkki. Perkele. Ai saatana, kun kuuma. Hernekeitto. Purkkihernekeitto. Mutta mä oon tehnyt teille yhden videon tästä. Nyt tullaan broilerin jauhelihasta. Siinä on 6% verastopitoisuus, 400 grammaa. Avot. Katsotaan mitä tästä tulee. Joo, pitkästä aikaa tosissaan. Ja vähän maannosta tähän väliin. Tuossa on hyvä leikki. Tällaista maasta tullaan sinne sekkaan. Se on saakasti tulossa. Minun on sukaan sitten nyt pois. Elmo! Nyt on koira kävi taas. Noin, nyt on tehty. Jos haluttaa ja viisata olla, niin sinne lasitte vähän kattilaa. Tuonne kanteja antaa hauduttaa vähän aikaa. Joo, kai sun grillimauste tuli tilattuun. Nyt oli makuustetestissä se tuolla. Tuoksuu hyvältä. Mutta palaatte tässä videotte iäri. Moikka!